Tänään maistellaan Trepaidera Werner tälleen savolaisittain lausuttuna, että pakkatumi on ja pitäisi olla hyvän makuinen, mutta kohtahan se selviää. No aika peruspakkatumilta maistuu, että ei kyllä mitään järisyttävää ole, että ihan aavistus on makeutta niinku, mutta ja olisi ottanut raikkaampaa, että täytyy sanoa, että aavistuksen on nyt pettymys, että maku on kyllä aika paprikamainen ja et ei mitään ihmeempiä löydy mausta, että mitä tuosta poltteesta sanois. Miedohko on, että aavistuksen heittää poltetta, että aavistus on pettymystä, mutta onpahan tääkin nyt maisteltu tässä, että ei tässä muuta kuin moro.